rookie Robbie Lund 4-0 taululla. Yhdessä haastattelussa sen takia, että puhuttiin vähän ennen peliä, teistä kaksikkona nostettiin tauollakin teitä esiin. Teemu, heti kun Robi tuli kentälle, niin osui ja maali syötökin tarjoilit tänään. No joo, on aina sanonut Röpän kanssa, on kiva pelata. Tänään meni ehkä vähän toistepäin, miten yleensä, että yleensä Röpä on syöttänyt, mutta et tänään meni onneksi toistepäin ja hieno juttu nähdä Röpää kentälle. Että, mulla on ainakin ollut ikävä. Päivälle puoli vuotta sitten edellisen kerran tosi toimis, Robi. Miltä tuntui? No tosi hyvältä. Et kiva päästä pitkästä aikaa pelaamaan ja kiva tulla kentälle, kun jätkät on pelannut niin hyvin ja laittanut 2-0 tauluun, niin on kivempi tulla kentälle silloin, niin tosi mukava. Kuinka erilainen ilta tämä on niin kuin normaaliin suhteutettu? Aika paljon pakkasta, joudutte venaan, että pääsette kentälle ja muutenkin niin kuin ajatus on jonkin verran jo siellä maaliskuussakin näiden pelien merkitys. No joo, oli. Kyllä mä olin penkillä ekan puolella, että ei nyt ajatukset vielä ole siellä maaliskuussa, että nämä pelit kuitenkin tästä eka ja sitten otetaan näistä mitä hyvää tehdään, niin sitten sinne mukaan, että siisti tunnelma, vika peli tänä vuonna, niin yleisö piti taas kivaa ääntä, niin oli mukava päästä kentälle. Niin Robi, puhuttiin kasvojen pesus, pakko kysyä tässä lopussa. Se oli niin kuin aika tasapainoinen suoritus alusta loppuun, varsinkin avausjakson lopusta niin kuin ihan päätösvihelykseen saakka. Miten arvioit niin kuin peli kokonaisuutena, mikä onnistui? No joo, niin kuin sanoin, että tänään pelattiin hyvä 90, että oikeastaan missään vaiheessa ei tuntunut siltä, että Pohjois-Irlannissa olisi ollut niin kuin hirveästi vaaratilanteet lukelle. Pelattiin tosi hyvä peli, puolustettiin hyvin joukkueena ja oltiin tehokkaita tänään, niin se oli hyvä. Saunan kautta San Marino, kiitos. Kiitos.